No niin, nyt lähti. Katso, kun toinen tuli ihan lähelle. Eikö hieniä eläimiä? Hienon näköisiä. Vedä videouvassa. No se menee. Koko ajan menee. Hei mamalle kanssa ei sillä karttu. Mama! Vittu ei sinne. Oho. Toiset juoksee Menee perässä. sumeeksi. Et äitille. Kun on paskanen ruutu, hyvä se näkyy läpi, saatana. Kiva kaivaa. Puristi sitä vähän. Joo, tulee kato lähemmäs. Oho. Kun sä tiedät mitä kyrsää puristella Kyllä. varmaan jo tohon. Kato, lokki yrittää tulla Ei kans. niille ja nyt. No ei, niille haulikko saatana, niin lähtee. Lokit on Lokki on ottanut niitten pentuja. Ja syö. Mitä? Tuo ei saanut tuo. Toiko? On kyllä hyvän näkö. Kato, Hyvä, ei osaa hyvän syödä. näköistä. Kato. Vähän vammanen. Ei uudestaan. No, kyllä hyvän näköisiä. Kun oikein iso pesue. Mene sinä lokki helvettiin siitä pyörimässä. Sitten kun me huudetaan syödä, niin sit se paskataan.